Ei veste, mun nimi on Mark. Älä vain. Mun nimi on Erva Norkin. Eikö anteeksi G-Dragoon, tää on eri pelo. Haluut sä olla Erva? Miks sä oot Perkka Janitor? Mä haluu. Miten mä voi olla joku muu kuin Janitor? Eikö sulla on nimi? Niin sen nimi pystyy laittaa tuolla. What do I got to do to get me a sword like that? What do I got to do to get me a sword like that? What do I got to do to get me a sword like that? What do I got to do to get me a sword like that? Nyt se on hauska.